Tässä videossa näytetään, miten löydät kurssikirjan. Kurssimateriaalin tai kurssikirjan etsintä Lapin korkeakoulukirjastosta aloitetaan luk.finna.fi-sivustolta. Jos tiedät kirjan nimen, hae kirjaa otsikolla. Voit rajata alasvetovalikosta otsikkoon. Vasemman kehyksen rajaustyökaluilla voit rajata esimerkiksi tekijään. Painetun kirjan sijainnin kirjastosta näet sivun alaosasta. E-kirjan linkki taas aukeaa, kun olet kirjautuneena korkeakoulusi tunnuksilla palveluun. LukFinnassa on tarjolla kirjautumalla kaikki e-aineistot, jotka korkeakoulusi on lisensoinut opintojasi varten. Jos kaipaat lisää ohjausta, ota yhteyttä.